väite siitä, että mikroaallot lämmittävät ruokaa sisältäpäin on osittain totta ja osittain taas ei ole. Nimittäin kun mikroaallot osuvat ruokaan, niin se uppoaa siihen noin sentin puolentoista syvyyteen hieman ruoka-aineesta riippuen ja lämmittää sitä aluetta ensimmäisenä. Ja tuolta alueelta sitten lämpö alkaa levitä ylöspäin sekä sitten alaspäin. Katsotaanpa tätä lautasta hieman tarkemmin. Mikroaallot sinkoilevat edestakaisin uunin sisällä, mutta tulevat pääasiassa ylhäältä. Vaikka mikroaallot suhahtavatkin lautasen materiaalin, porsliinin läpi ihan noin vain, kuumentavat mikroaallot kuitenkin eniten lautasessa olevan keiton pinta-aluetta. Niinpä keiton lämpötilan kannalta tilanne on hieman sama kuin kesäisen järven pinnan lämpötilassa. Rantavesi lämpiää nopeammin. Vesi on siellä matalampaa, pintavesi lämpiää eniten ja vaikka mikroaaltouunissa myös pohjan vesi lämpiää, muodostuu lautasen keskelle alueelle, missä nestettä on eniten, lopulta kohta, missä lämpötila saattaa olla olennaisestikin reunoja viileämpi. Niinpä soppaa lämmittäessä sitä kannattaa sekoittaa aina välillä. Itse asiassa mikroaaltouunissa kaikkia ruokia tehtäessä kannattaisi ruokaa välillä käännellä ja antaa jopa levätä vähän aikaa, jotta lämpötila ehtii tasaantua. Mikroaaltouunin toimintaperiaatehan on se, että tuolla ylhäällä on niin sanottu magnetroni, joka lähettää mikroaaltoja, jotka ovat taajuudeltaan 2,5 GHz. 2,5 GHz tarkoittaa sitä, että radioaallot värähtelevät 2,5 miljoonaa kertaa sekunnissa. Ja mikroaallot saavat aikaan sen, että ruuassa olevat vesimolekyylit alkavat värähdellä tuon 2,5 miljoonaa kertaa sekunnissa. Mikroaallot siis ikään kuin kutittavat ruoan vesimolekyylejä, vesimolekyylit alkavat lämmitä ja tämä veden lämmitys saa aikaan sen, että mikroaaltouunissa oleva ruoka alkaa lämmitä. Itse asiassa mikroaaltouunilla voisi tehdä monia mielenkiintoisia tieteellisiä kokeita, saada aikaan pieniä räjähdyksiä ja kipinöintejä, mutta kenties on parempi olla tekemättä niitä, tai saisimme varsin paljon kitkerää palautetta ennen kaikkea perheen äidiltä, joten tämä tästä vastauksesta ja ensi viikkoon.